Jäätäväni sut tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Tämä video on todellakin vuodelta 1997 ja minä ajan tässä videolla tuolla Datsun 120 AF2, jossa lukee teksti Frog ja siinä on nuo valot katolla. Ja sitten siinä ystävä ajelee Saabilla. Oh yeah! Mennään katsomaan. Toivottavasti nautitte videosta. Moi moi! Pysyykö nyt varma? Ja jees!
Mä yhtä keitä. Mä keittää jo. No ei.
piumis. Pohjakin vissi jotenkin vaihdettuna maa. Kellä? Jaha, me ruvettiin taktikoomaan.
jäätävän. Ja sinut kiitokset, jos jaksoit katsoa koko videon. Ja toivottavasti tykkäsit. Muistahan jättää mielipidettä ja kantsi laittaa video jakoon ja kertoa kavereillekin. Ja puuhastelut jatkuu tässä reaaliajassa. Tämä oli todellakin vanha tallenne. Näitä ei ole mitään muita tallenteita. Tämä oli aivan uniikki yksilö nyt vain teille. Se on morotukset. Ja jäätävän isot kiitokset kuvaajalle, joka lahjoitti tämän videon meille käyttöön. Se on moro. Hei hei!